Tervetuloa seuraamaan tätä ensimmäistä videoblogin lähetystä. Aiheena tänään on tämä 30 Second Golf Swing-kirja, joka laitoin myyntiin tuohon blogin sivuille. Se on siinä, missä näkyy tämä kuva, niin siitä kun klikkaa, niin pääsee suoraan Amazonin kirjakauppaan. Tämä kirja on T.J. Thomasin kirjoittama, vai pitäisikö sanoa T.J. Thomasin, ikään kuin englannin kielellä. Tuo Thomasi on Amerikassa erittäinkin tunnettu PGA Pro golf-opettaja, Euroopassa jäänyt vähän enemmän pimentoon. Tulee tällaisesta, voisiko sanoa, valmennuspuusta, joka lähtee liikkeelle parikin kertaa Suomessa vierailesta Chuck Hoganista. Ja jos puuta ajattelee, niin jos siellä yhdellä aksella on sitten vaikka Pia Nilsson ja Lynn Merritt, eli tämä Annika Sörenströmin taustalla oleva valmennuskaksikko, jotka jossain vaiheessa myös Minniäkin vuoden verran valmensivat, niin toisella aksella sitten voisi olla tämä T.J. Thomasi. Thomasi tämä kirjan esipuheessa kovasti kiittää Chuck Hogania ja toteaa, että tämä kirja ei olisi ollut missään tapauksessa mahdollinen ilman Chuck Hoganin panosta. Tämä kirja on varsin tuhti paketti, 220 sivua tekstiä, kuvia ei ole juuri ollenkaan. Tämä ei ole mikään perinteinen golfkirja siinä mielessä, että täällä ei ole ensimmäistäkään sellaista teknistä neuvoa. Tämä itse asiassa, niin nimi kertoo, niin tämä 30 Second Golf Swing viittaa, mistä tämä kirja kertoo siis, niin on pre-shot rutiini, eli miten siihen lyöntiin valmistaudutaan. Eli se 30 sekuntia tai hieman vajaa, jota käytät siihen lyönnin valmistautumiseen. Ja ehkä vielä, jos tämä jotain muuta käsittelee, niin on ne muutamat sekunnit sitten lyönnin jälkeen, jolloin voi sitten miettiä, että mitä oikein tapahtuu. Ensimmäinen luku, Training Your Brain, on tavallaan hyvin sellaista peruskamaa. Siinä ei ole mitään uutta, varsinkin jos on lukenut tällaisia mental game-kirjoja tai rotelaa tai tällaista aikaisemmin, niin samanlaista asiaa. Toinen luku on sitten tällainen nimeltään Strength ja Weakness Profile, jossa sitten neuvotaan, että miten sitä omaa peliä niin vähän tulkita, että mitkä on ne oma pelin vahvuudet ja mitkä on ne oma pelin heikkoudet. Ja tässä luvussa sitten myöskin neuvotaan, kuinka pitää tilastoja niin, että myöskin lisää siihen sellaiseen, että oppii arvioimaan, johtuiko mahdollinen huono tulos siitä, että oli suunnitellut sen lyönnin huonosti vai oliko se huono swingin syytä vai mistä johtui. Tämän kirjan varsinainen tärkein jakso tulee 5. luvun kohdalla, joka on nimeltään Golf in the Go Lane. Se on, sanotaan vaikka niin, että me kaikki ollaan lyöty joskus sellaisia lyöntejä, joita heti tajuttiin, että sitä ei olisi, tai tiedettiin etukäteen, että sitä ei olisi pitänyt lyödä. Eli se vaan tietää, että se tulee epäonnistumaan. On saanut tällaisia ei-signaaleja. Ja tässä luvussa sitten neuvotaan, miten oppii vähän analysoimaan sitä, että mitä ne mahdolliset ei-signaalit on ja mitä sitten tehdä, kun sellaisia ei-signaalit, että sen pystyisi eliminoimaan. Tämä 5. luku oli mielestäni, ja tämä aihe tässä oli mielestäni erinomainen, että siinä oli jotain sellaista, jota en ole aikaisemmin golfkirjoissa nähnyt tai lukenut, jotain niin kuin tosiaankin uutta. Sitten täällä lopussa myöhemmin taisi olla 8. luku nimeltään The Commitment Line. Mainitaan nyt se vaan sen takia, että siellä tulee se yhtäläisyys tähän Pia Nilssonin ja Lynn Merrittiin siinä mielessä, että kun silloinkin he ovat muutaman kerran käynyt Suomessa ja puhuneet paljon tästä, niin he käyttää sanoja think box ja play box, eli ekana mietit ja suunnittelet sen lyönnin ja sitten vasta kun asetut siihen lähtöasentoon, niin siinä vaiheessa olet niin täysin sitoutunut siihen lyöntiin. Eli ne erotellaan se suunnittelu ja se lyöminen. Ja tämä commitment line on niin kuin sama asia eri sanoilla. Ja tämän koko idean on mielestäni, tai tietääkseni lähtöisin itse asiassa tuolta Chuck Hoganilta. Kuten sanoin, niin varsin tuhti paketti, yli 220 sivua.
Tämä kirja vaatii niin kuin hyvää englanninkielen taitoa, että tästä saa jotain irti. Kelle tätä voisi suositella? Opettavat proffat luonnollisesti, kaiken sanotaan vaikka tällaiset seuravalmentajat, seuraryhmien vetäjät, kaikki, jotka nyt tosissaan yleensä pelaa golfia ja haluaa siinä kehittyä. Jos niin kuin suhtautuu peliin systemaattisesti ja analyyttisesti, niin tämä antaa ehkä vähän uusia asioita, että miten kehittää sitä, jos tykkää tilastoida esimerkiksi omaa peliä, niin miten kehittää sitä eteenpäin. Ja tätä kirjaa siis voi tilata tuolta Amazonilta, klikkaa siitä, niin pääsee sinne Amazonin kirjakauppaan. Hinta on $12, vähän vajaa. Rahti Suomeen maksaa kutakuinkin saman verran, eli yhteensä $24. Eli mitä se on, noin parikymmentä euroa. Siellä on muutamia käytettyjäkin kappaleita myynnissä ihan muutamalla dollarilla. Niissä kannattaa huomioida, että kaikkia ei pysty Eurooppaan postittaa, eli se ei välttämättä onnistu aina se Eurooppaan postitus. Itse olen tilannut tuolta Amazonista paljon kirjoja, homma on aina toiminut niin kuin pitääkin. Eli tilaa kirjan, siihen tarvii luottokortin. Se kirja postitetaan ja sitten ajan myötä hakee vain omasta postitoimistosta. Olen myöskin tilannut noita käytettyjä kirjoja ja sekin on toiminut ihan niin kuin pitääkin. Kirjat on aina ollut siinä kunnossa kuin on luvattu. Ei muuta tällä kertaa, ei muuta kuin tilailee, ja jos ei ole jotain kysyttävää, niin lähettäkää vaikka sähköpostia mulle antti@golflink.fi. Bye bye.